päivän tietoiskussa tulen puhumaan jään mekaanisista ominaisuuksista ja niistä tekijöistä, jotka vaikuttavat mekaanisiin ominaisuuksiin. Ja mekaanisia ominaisuuksia, joita tällä kertaa käsitellään, ovat jään lujuus ja jään kimmokerroin eli jäykkyys. Lujuutta on olemassa kahta erilaista tyyppiä. On olemassa vetolujuutta ja puristuslujuutta. Molempia lujuuksia tarvitaan jään kantokyvyn varmistamiseksi. Haurailla materiaaleilla, kuten jää, betoni ja luonnonkivi, on tyypillistä, että vetolujuus on pienempi kuin puristuslujuus. Yleensä se on 5-10 kertaa pienempi. Listalla ensimmäisenä on kuormitusnopeus. Itse asiassa se tarkoittaa venymänopeutta. Venymänopeudella on sellainen vaikutus jään lujuuteen, että kun venymänopeutta nostetaan, myös lujuus kasvaa tiettyyn pisteeseen asti. Sen pisteen jälkeen lujuus ei enää kasva. Tätä kutsutaan niin sanotusti transitiopisteeksi. Ja sen pisteen vasemmalla puolella jää käyttäytyy sitkeästi ja oikealla puolella se käyttäytyy hauraasti. Tällainen piste on olemassa sekä puristuksessa että vedossa. Mutta vedossa tämä piste on paljon pienemmällä nopeudella ja se tarkoittaa, että jää käyttäytyy hauraasti vedossa lähes aina. Kun luistelija tai pilkkiä on liikkeessä, jää käyttäytyy aina hauraasti. Kidekoko vaikuttaa merkittävästi jään lujuuteen. Mitä pienempiä jääkiteet ovat, sitä lujempaa jää on. Ja näin on sekä puristuksessa että vedossa. Kuormitussuunnalla on merkittävä vaikutus pylväskiteisen jään veto- ja puristuslujuuteen. Kun jäätä kuormitetaan pylväiden suunnassa, se on lujempaa kuin sitä kuormitettaessa pylväitä vastaan kohtisuorassa suunnassa. Lämpötila on jään mekaanisiin ominaisuuksiin merkittävästi vaikuttava tekijä. Palataan siihen hetken päästä tarkemmin. Jäässä oleva huokoisuus eli kuplat vaikuttavat jäähän negatiivisesti. Kuplat toimivat säröjen ydintymispisteinä, siellä säröt syntyvät ja sieltä säröt lähtevät etenemään ja lopulta rikkovat jään. Suolataskut sijaitsevat makrokiteen sisällä perustasoilla. Suolataskuilla on aivan samanlainen vaikutus jään mekaanisiin ominaisuuksiin kuin kuplilla. Suolataskut ovat vain merivedellä täytettyjä kuplia. Suolataskujen vaikutus jään mekaanisiin ominaisuuksiin on aivan samanlainen kuin kuplien. Suolataskut ainoastaan lisäävät niin sanottua kokonaishuokoisuutta. Kokonaishuokoisuus saadaan, kun lasketaan yhteen suolataskujen tilavuus ja ilmakuplien tilavuus ja jaetaan tämä koko jääkappaleen tilavuudella. Jään mekaaniset ominaisuudet riippuvat sitten tästä kokonaishuokoisuudesta. Suolalla ei ole mitään mystistä vaikutusta jäähän. Se tuo sinne ainoastaan kuplia, joiden sisällä on merivettä. Lämpötilan vaikutus jään mekaanisiin ominaisuuksiin on monitahoinen. Se vaikuttaa eri tavalla suolaisen ja makean veden jään ominaisuuksiin. Mutta puristuslujuuden kohdalla se vaikuttaa samalla tavalla. Kun lämpötila laskee, puristuslujuus kasvaa, ja kun lämpötila nousee, eli jää lämpiää, puristuslujuus pienenee. Makean veden jää ja merijää toimivat kovin eri lailla, kun kysymyksessä on vetolujuus tai kimmokerroin. Makean veden jään ominaisuudet eivät juurikaan riipu lämpötilasta. Makean veden jää on lähes yhtä jäykkää ja lujaa lähellä sulamispistettä kuin -10 asteessa. Merijään vetolujuus ja kimmokerroin sen sijaan riippuvat lämpötilasta. Kun lämpötila nousee, eli jää lämpeää, kimmokerroin ja vetolujuus pienenevät. Vastaavasti, kun jää kylmenee, niin vetolujuus ja kimmokerroin kasvavat. Siinä olikin kaikki tällä kertaa, mutta niin kuin sanoin, näihin asioihin palataan tarkemmin myöhemmissä tietoiskuissa. Mukavaa luistelukautta kaikille. Hei!